Urheilun kansainvälinen vetoomustuomioistuin Kas vapautti dopingepäilyistä peräti 28 venäläistä talvilajien urheilijaa vain viikkoa ennen talvikisojen alkua. He saavat myös pitää Sotsin olympialaisissa voittamansa mitalit. Päätös oli raju isku kansainväliselle olympiakomitealle. Kassi jäsenethän ovat oikeusoppineita ja heidän päätöksenteossaan painavat vain faktat ja nyt ne todettiin KK-asettamien kilpailukieltojen osalta heppoisiksi. Päätös murentaa KK on uskottavuutta ja asettaa samalla kyseenalaiseksi sen aikaisemmin antamat tuomiot. KK on pohjasi aikaisemmat päätöksensä lähes yksinomaan, tai voi sanoa oikeastaan, että yksinomaan, Venäjän entisen antidopingpomo Grigori Rochenkovin lausuntoihin. Kutsutkaamme häntä jatkossa Grigoriksi ja todettakoon, että KK siis turvautui pelkästään hänen antamiin lausuntoihin, mutta yllättäen Grigorilla ei ollutkaan tarjota lausuntojensa ja väittämiensä pohjaksi minkäänlaisia todisteita, mikä sinänsä on ihme, koska hän oli niinkin merkittävässä asemassa. Tilanteen tekee ihmeelliseksi jopa naurettavaksi se, että KK ei tyytynyt narauttamaan niitä urheilijoita, joiden kohdalla näytöt riittivät ja todisteita siis oli ja heitäkin hän oli siis valtavasti. Richard McLarenin agenda, joka teki tätä tutkimusta KKlle, näyttääkin olevan se, että koko Venäjän urheilujärjestelmä oli tuhottava ja KK lähti tukemaan hänen agendaansa. Johan pelkkä maalaisjärkikin nyt sanoo sen, että ei yhden katkeroituneen ja maanpakoon lähteneen miehen kaikkia puheita voi ottaa todesta. Grigorihan kertoi myös, että Venäjän presidentti Vladimir Putin oli täysin tietoinen hänen johtamastaan doping-ohjelmasta. Melkoinen väite. Kerrotaan nyt hiukan. Putin pisti koko arvovaltansa peliin saadessaan KK myöntämään talviolympialaiset Sochille. Kisat myönnettiin vuonna 2007. Putin tietenkin vaatii heti perään 2008 tulleelta urheiluministeri Vitali Mutkolta menestystä omissa kisoissa. Mutko sai rahaa käyttöönsä niin paljon kuin kehtasi pyytää ja urheilijat saivat kaiken mahdollisen tuen. Grigorin mukaan hän aloitti samalla dopingohjelman suunnittelu niin, että Pekingin kesäkisoissa 2008 venäläiset yleisurheilijat käyttivät testeissä näkymättömiä aineita. Tämän jälkeen hän keitti menetelmän, jossa jo sinetöidyn näytepullon sisältö voitiin vaihtaa varmasti puhtaaseen virtsaan sotsinkisoissa. Grigori väittää, että Putin tiesi kaiken tämän. Grigorin väitehän on yhtä mielikuvituksellinen, kun väittäisi, että tasavallan presidentti Tarja Halonen olisi tiennyt Lahden doping etukäteen. En halua edes puolella sanalla puolustaa dopingin käyttäjiä, mutta samalla totean, että koko urani ajan lähtenyt siitä, että urheilijaa ei voida eikä saa tuomita dopingin käytöstä huhupuheiden pohjalta. Dopingtuomiossa on kyse niin suuresta asiasta, että päätöksen pohjana pitää olla selkeitä todisteita. Ja nyt kassin mukaan näitä todisteita ei ollut. Nyt kansainvälisen olympiakomitean toiminta sai enemmänkin noitavainon piirteitä. Urheilijoille pistettiin painot jalkoihin ja heitettiin mereen.